Mä oon tullut rannalle juhlistamaan Itämeripäivää. Mun rakas, sä oot mun rakas. Itämeri mun, sä palkkapäiväni turvaat. Ei oo hetkeä kurjaa, kun sun kanssas töit tehdä saan. Revontulet oi, sun luokses saavun, pintaas ihailen. Sä vastaat kutsuun kimaillen. Itämeren kelluvat revontulet, kun tulet kylään. Keitän kahvit ja laitan takkaan tulet. Mä oon alkanut vähän kirjoittamaan runoja. Hei, ei siellä saa uida! Joo, kyllä mä tiedän. Siis en mä tykkää uida itekään, että mä nyt yleensä tykkään vaan katsella. Arvostan sitä revontulien kauneutta. Mä haluan toivottaa kaikille ihanaa Itämeripäivää. Ei, Riikka. Itämeren ei kuulu näyttää revontulilta. Suurin hyöty siitä meille on terveenä. Liity Kotimeremme pelastusjoukkoihin Jon Nurmisen säätiön kanssa.